Jeremy Quick on kotoisin Inarista. Hän on 27-vuotias. Hän on asunut jo useamman vuoden etelässä. Lappia ja Inaria hän ei kuitenkaan ole unohtanut. Jeremy, mikä sai muuttamaan etelään? Mä olin soittanut kitaraa pitkään ala- ja yläasteella ja sitten tuntui, että rumpalit loppuivat kesken yläasteen loppupuolella ja sitten mä päätin, että okei, nyt mä lähden musiikkilukioon ja sitten hain tonne Sibelius-lukioon Ouluun. Pääsin Sibelius-lukioon ja sitten Helsinki otti minut mukaansa siitä eteenpäin. Kuinka usein käyt kotikulmilla Inarissa? Kyllä mä käyn täällä aika usein. Viime syksynä asuin täällä oikeastaan niin kuin kesän ja syksyn ja nyt tämän kesän on myös ollut täällä. Ja jouluisin, joulut on mun lemppariaikaa, täytyy aina tulla Lappiin katselemaan revontulia ja viettämään aikaa perheen kanssa. Ja sitten kesä tietysti, ruska on tietysti kaunista aikaa, että täällä on kiva olla just tällä hetkellä. Milloin sä oot lähdössä takaisin tuonne etelän suuntaan? No, mä lähden tuossa lauantaina tekemään syksyn työ rupeamaa. Tästä varmaan kuulemme tuossa myöhemmin, että mitä se työ rupeamaa pitää sisällään. Mitä olet etelässä asuessasi tehnyt? Joo, mä siis tosiaan menin sinne musiikkilukioon, suoritin sen ja sinä aikana meidän bändi, joka muodostettiin Helsingissä, sai levytyssopimuksen ja tehtiin levy sille ja soitettiin ympäri Helsinkiä keikkoja ja päästiin soittamaan sitten tuskafestivaaleille ja sauna open air ja ankkarokki ja käytiin Rovaniemellä Simerokissakin soittamassa ja musiikkihommit tuli tehty aika paljon sitten nämä ensimmäiset 4-5 vuotta. Sen jälkeen mä olin siviilipalveluksessa ja jatkoin siitä sitten Snellman korkeakouluun opiskelemaan tällaista kokonaisvaltaista ihmisyyttä. Snellman korkeakoulusta voi valmistua opettajaksi, varhaiskasvattajaksi, kuva- ja puhe- ja draamataiteilijaksi. Missä suoritit siviilipalveluksen? Töölön seurakunnassa. Mä olin rippikoulussa opettajana ja leireillä vetäjänä ja iltapäiväkahvilassa teineen kanssa juteltiin siitä, että mitäs ne parisuhdehommat on ja alkoholikäyttäytyminen, että millä tavalla kannattaa pitää itsensä rajoissaan, vaikka onkin 16-vuotias. Palataan tähän bändiin vielä, että minkä niminen bändi ja kauanko se on ollut pystyssä? Bändin nimi oli Trace Dawn ja se perustettiin 2006 ja oikeastaan meillä oli nyt just 10-vuotisbileet muutama viikko sitten Helsingissä. Bändi tosiaan hajosi joskus tai lopetti aktiivisen toimintansa muutamia vuosia sitten, mutta nyt me puhuttiin, että ensi vuonna tehtäisiin uusi kappale koko porukalla yhdessä. Jos kiinnostaa, niin YouTubesta löytyy sellainen musiikkivideo kuin Trace Dawn Without Walls. Siinä näette mut sinisellä kitaralla pilittämässä. Eli monipuolista toimintaa olet harjoittanut. Sinulta on myös valmistumassa kirja. Mistä kirja kertoo ja milloin kirja julkaistaan? Joo, mä aloitin tosiaan kirjoittamaan tuossa viime kesänä, reilu vuosi sitten. Ja sanotaan, että kirja kertoo kokonaisvaltaisesta ihmisyydestä, läsnäolon voimasta, tietoisuudesta ja siitä, että kuinka ihmiset voi löytää oman voimansa ja omat unelmansa ja voimia saavuttamaan noita unelmia. Et itse mä kävin pitkän matkan läpi, kun mulla meni käsi hajalle jossain vaiheessa kitaraa soittaessa ja koko minäkuva tavallaan katosi, koska mä en pystynyt tekemään sitä, mihin mä olin aina tottunut. Ja silloin mun täytyi tavallaan kehittää itsestäni jo uudenlainen kiinnostus ja voima elämää kohtaan. Ja tästä sitten syntyi tämä kirja. Se julkaistaan tosiaan Viisas elämä Oyn kautta, joka julkaisee paljon suomalaisia kansainvälisiä henkistä, self-help, filosofista, psykologista kirjallisuutta. Ja se on ulkona syyskuun, olisiko ollut 12. päivä. Löytyy kirjakaupoista esimerkiksi Inaria Ivalon kirjastosta. Sekä internetistä tietysti. Kuinka monta sivua tässä kirjassa on? No mä ajattelin sitä, kun mä kirjoitin, että näyttää aika lyhyeltä, että mun pitäisi vähän niin kuin kirjoittaa muutama luku lisää, ja sittenhän siitä tuli 250 sivua. Sanotaan, että itse vähän pelästyisin, jos ottaisin 250 sivun kirjaa eteen, mutta se on kyllä täyttä tavaraa joka tapauksessa. Kirjoitat myös blogikirjoituksia, mistä aiheesta kirjoitat?
oikeastaan ihan kaiken näköisistä, että pääasiallisesti nimenomaan itsensä ymmärtämisestä, elämän havainnoinnista, elämästä ylipäätänsä. Aika paljon tulee niin kuin taiteesta myös kirjoitettua ja luovuudesta ja tietysti siitä, mitä on olla ihminen nykypäivänä, minkälaisia haasteita nuorilla ja vähän vanhemmillakin ihmisillä voi tulla vastaan elämässään. Ja millä tavalla ihminen voi löytää ne voimavarat, joilla selviää haasteista ja voi toteuttaa niitä juttuja, jotka tekee sut onnelliseksi. Ulkonäkökysymys on aika tärkeä noille nuorille ja semmoinen on vallallaan, että pitäisi olla kauhean laiha ja pukeutua merkkivaatteisiin ja tälleen. Mitä sä tähän sanot? No, kyllähän mä itsekin elänyt siinä elämässä enemmän tai vähemmän lapsuuteni ja nuoruuteni. En tosiaan ollut siinä, että täytyy olla mahdollisimman laiha, vaikka se miesten kohdalla menisi siihen, että täytyy näyttää mahdollisimman komeelta. Mutta nyt kun sitä tilannetta katsoo jälkeenpäin, niin voisi sanoa, että ihminen voi löytää sellaisen kohdan itsestään, jossa hän on onnellinen, vaikka hän olisi minkä näköinen, minkä kuuloinen, tekisi mitä tahansa. Ja jos sen kohdan löytää, niin vaikka olisi vessan siivooja, niin voi kokea olevansa maailman onnellisin ihminen, koska onnellisuus ei oikeastaan riipu siitä, että minkä näköinen sä oot tai mitä sä teet, kunhan vaan sä kuuntelet itseäsi. Ja sanon kaikille tällaisille ihmisille, joiden kuuluu olla tosi laihoja, että sit kun se tosi laihuus on saavutettu, niin sen jälkeen tuleekin seuraava tarve, mikä pitää tyydyttää, ja ne tarpeet ei välttämättä tule ikinä loppumaan, ellei löydä sitä kohtaa, jossa ei enää tarvitse samalla tavalla. Tietysti ne tarpeet säilyy, mutta voi alkaa elämään sellaista elämää, jossa niin kun ne tarpeet ei ole pääasia ja että me voidaan olla onnellisia, vaikka kaikki meidän tarpeet ei olisikaan tyydytetty. Mä haluaisin sanoa sen, että tuun kyllä pitämään täälläkin varmasti puhetilaisuuksia ja ehkä jonkunlaisia kursseja nyt tulevaisuudessa, kunhan löytää aikaa siltä. Toi Helsingissä työrupeama nimittäin syksyllä näyttää olevan aika monta luentoa ja retriittiä. Pidettiin viime kesänä täällä Inarissa yhteisen äärellä retriitti tuolla Vasatokassa. Se oli tosi hieno, siellä oli 20 ihmistä noin, joista puolet oli lappilaisia ja tykkäsivät kovasti etelän pojat ja tytöt ja Lapin pojat ja tytöt tulla kimppaan ja löytää sellaista yhteistä viisautta sen leirinuotion ääreltä. Voisin myös sen sanoa, että jos kiinnostaa kuunnella tai nähdä lisää, niin mulla on YouTube-kanava Jeremy Quick, löytyy sieltä QVICK, sukunimi, etunimi Jeremy. Sieltä voi löytää kaiken näköisiä videon pätkiä nimenomaan luovuudesta ja itsensä havainnoimisesta ja mielen vaikeiden tilanteiden, ajatusten ja tunteiden ymmärtämisestä ja kehittämisestä siihen suuntaan, että me ei aina juosta niiden meidän mielihalujen ja mielipiteiden perässä, vaan voidaan saada tasoitettua meidän olemisen tapa sellaiseksi tyynemmäksi. Tuleva ruska tuossa jo elättelee merkkejään tulevasta. Mitä odotat siltä? Et varmaan kerkiä hirveästi näkemään, kun lähdet jo lauantaina pois. Joo, me ajateltiin nyt tässä kotimatkalla Inariin ajella johonkin rauhalliseen paikkaan ja tehdä yksi tällainen meditatiivinen harjoitus yhdessä. Ehkä mä voisin kaikille radion kuuntelijoille kehottaa, että joskus kun menee luontoon, niin voi vaan sulkea silmänsä, avata korvansa ja tunnustella, miltä kehos tuntuu. Tunnustella, minkälaisia tunteita tuntee sydämensä alueella ja tarkastella, minkälaisia ajatuksia on pään alueella. Ja loppujen lopuksi vaan päästään niistä kaikista irti ja avata silmänsä ja katsoa sitä luontoa ilman arvostelua, tuomitsemista ja vaan nauttia.